Ei mennä piiloon tänne. Ota sinä. Hiljaa. Menkää ylös ja olkaa hysys. Ei me jää kiinni. Jääkää kiinni pellet. Montako niitä on? Niitä on vittu joku 1 poliisiauto ja pari kävelee. Hiljaa vittu hiljaa. Ei me oltu siellä katolla, mulla on vaan täällä tutkimassa. Ai jaa, niin jos siellä ketkä ne oli, ketä tuolla katolla nekin? En mä tiedä. Ai jaa. Eikä he ollut katolla, mutta mä ihmettelin, että televisiossa nähtiin tuolla katolla. Rinnotaan. Jaa, minkä nimisiä sankareita löytyy tuolta? Elekää menkö tekään tonne ennen. Ketäs te ootte? Niin just. Ottakaahan puhelimet esiin ja ruvetkaa soittamaan äitille tai isälle, jos näette, että tiedät kertomaan. Eikö sä oot kesäloma alkanut? Mitä sulla on siellä repu? Uimakamppeet. Uimakamppeet. Uskalsitteko käydä uimassa? Ei ole vielä, mä tarkoitus, että mennään kohta. Tää oltais menty niin, niinku tämä että me eläin. oltiin tällä Nikkonkisen pohjalla pistellä tutkimassa paikkaa, niin täällä on nyt poliisitkin, niin joku oli ilmoittanut. Niin. Mä haluan vielä, Säästät ei pidä ensimmäisen hättää. Juu. No, tuutteko te hakemaan vai viekö nuo teidän? Onko sulla pyörä? Ei, Mulla on pyörä. Tyysä. No niin, ne voidaan 5. Jos ne ei halua tulla hakemaan. Joo. Oli liian kiinnostava paikka. Tää on oikeesti niinku siisti mesta, mutta tätä on purettu joku pari vuotta. Mitä jos Tuutteko te? Juu. Juu. Oot. No? Tulee hakke. No niin. Jos nyt ajattelette tätä asiaa ihan loppuun asti, niin miettikääpä mitä kaikkea teille voi tapahtua, kun te kiipeätte tuonne katolle. Ja mä näin teidät tuolla katolla, niin se on ihan turhan valehella, että te ette siellä ollut. Poliisille ei valehella, eikä äitille ja isälle. Eikö te tuolta putuatte ja teillä halkeaa pää ja te kuolette, niin arvatkaa, kenen homma se on mennä kertomaan teidän äitille ja isälle, että mitä Teidän. Niin. Ja sitten vaikka ei meniskään päähalakea kuolisi, niin sitten menee jalkapoikki ja käsipoikki ja menee koko kesäpilalle, kun joutuu kipsissä myrnyttämään omassa huoneessa. Niin ihan sen takia. Ootteko tullut tonne meidän autoon, niin ei niin säsketsyä, niin siksi aikaa. Ei enää säsket haittaa. No eikö tullukaan sinne, mennään. Meitä rupeaa haittamaan. Kestääkö niillä kauan? Oliko ne? No ei. Ei nässuu niin lähellä. Kummallakin. Se, mulla on pyörä. Onko mulla siinä vielä pyörässä? Ja otetaan puhelimet tänne.